on kiva. Että pitää olla todellakin kiva. Mulla oli ennen vappua vähän semmonen tunne, että tämä vappu ei pääty kunnialla. Mut meikäläinen on nyt vaan sellainen tyyppi, että se tykkää tämmöisistä pitkistä tummista tytöistä. Ja vaikka meikäläinen onkin naimisissa, niin ei se tunnu haittaavaa. Joten Uno, sä voisit pikkuhiljaa kyllä lähteä kotiin. Kyllä me hoidetaan tää homma tän tytön kanssa ihan kahdestaankin, eiks joo? Ei. Minä tykkään kovin paljon juuri tämä mies. Mitä? Eiks insinöörit ole enää mitään, häh? No ei oikeastaan tässä seurassa. Minä nimittäin olen professori, useamman alan professori, jos saan tässä hieman enemmän itsestäni kertoa. Totta kai, professoripa hyvinkin tämä Uno on. Aivan, niin olen. Ja miten on, tekö ette tunne suomea lainkaan? Ei yhtään. Erinomaista. Minä olen nimittäin lähdössä tästä juuri muutaman päivän liikematkalle ja ajattelin, että minä voisin oikein hyvin näyttää teille Suomen kaunista luontoa, jos teillä on aikaa. Oi, se on ihana. Niin just, liikematkallepa hyvinkin. Aivan niin, Liikematkallepa aivan hyvinkin niin, tämä aivan Uno on niin. lähdössä. Ja jos Niin. saan esittäytyä hieman tarkemmin, tässä on minun korttini.